tää valmis. On siellä taas tullut lisää. No. Jotain pientä. Kyllä se aika ahdas on. Nyt noi kannatukset tolle ahtimelle, niin se olisi vähän seuraava epistö. Milloin täällä piti olla se penkki? Eikö sillä ollut joku päivä? Ei, siinä maaliskuulla kun... Mitä sä sanoit? Kuukausi. Maaliskuun loppuun. 2 kuukautta. Miksei? Ei nyt niin paljon ole.